asti tonne 500 sen, missä sitten Jussi Heinonen ja Jani Pulliainen ottaa mittaa toisistaan. Ne luokat, missä joku yksi kilpailija, niin mitataan tuolla ihan viimeisenä, jos on aikaa. Koska turhaan niitä sooloja tuossa jännittää, kun jokin aikelle hävitä. Ja tosiaan luokkaa aloittelijat Tonni ja Team Pajakosken Seatista löytyy pari Focuksen Blackia 12 tuumasta. Ja sitten Tonni tosiaan Teho ja Mikko Palokankalla Dynamicsin 15 tuumaisia 2 kappaletta ja siihen sitten DLS 18 pääteen. Ja tosiaan Palokannan soitelu yli 140 ja Pajakosken lähellä 139 ja nyt sitten katsotaan, että kuinka se kantaa tuolla tuloskunto loppuun asti. Mikäs on meininki siellä Seatin kopissa? Mikäs on meininki, kun Seatin kopissa ollaan valmiina hyvä. Mikko on siellä ilmeisesti valmiina peukkonuudelle pystyyn. Punainen syttyy noin. Ja vihreä syttyy noin. Ja sitten lähtee Mikkonetkin käyntiin. Alta 140 ja mennään molemmilla radoilla. Ei mennä enää. Riippuvaa niistä 48 kilometriä pyörimään. Ensimmäinen 10 sekkaa mennyt ja Teino lepaa kaula siinä Palokantaa eduksi. Niin Pajakosken taas 39 taulussa kuitenkin. Näinkö siinä tosiaan käy, että joo. Mikko Palokangas Rovaniemen kasvattaja tuli tänne ja nappasi aloittelijoiden voiton. Tosi komea suoritus ihan tuossa pari päivää sitten pojat päätti, että ei muuta kuin makuupussi matkaa ja menoksi. Katsokaa sitä Keski-Roomeen soittaa Max Boomia ja sitten lähettiin. Ja tosiaan Tonnisen jälkeen tulee sitten meillä tonne 500. Siinä on seuraava kilpakumppani.